niin, ja tervetuloa tänne ensimmäiseen Kekottajien jaksoon. Täällä on paikan päällä Severi ja Erkkaa. mitäs meidän piti käydä? No siihen se sit jäikin. Aivan. Omena siideritikkaa. Me ollaan Keko-yhteisössä täällä Etelä-Suomessa. Tuodaan ja me tullaan räjäyttää teidän tajunta monella eri tapaa. Kuten lisäämällä aamujuomaan oi vitsi, tää olikin pippuria. Otetaan tosta tää suola. Tää on pippurijuoma kyllä. Eikä siinä muuta. Lyhyesti. Orsi kaunis. Yes!